No heipä hei. Tällä kertaa ajattelin taas vähän katsella noita mun muistolaatikoita, josta minä nyt puhun joka ikisessä jaksossa ja kaikkialla joka kanavalla. Mutta kun näistä pitää jotenkin päästä eroon. Ja kun minä en ole semmoinen, että minä vaan tuosta nuista pitää päästä eroon, minä heitän roskiin. No en minä tee niin. Minä en vaan pysty tekemään niin. Niin sitten minä ajattelin, että minä tässä nyt teidän kanssa sitten sellaan näitä tavaroita. Ja katsopas, kun minulla on tässä nyt tämmönen laatikko. Tällainen laatikko ihan minun lapsuuden mappeina siis. En tiedä vielä mitä siellä on, mutta luulisin, että siellä on alakoulusta ja yläkoulusta. Voi siellä olla lukiosta, en minä tiedä. Katsotaan mitä ne on. Mutta ne oli silloin punaisia ja oranssia minun mapit siihen aikaan. Sitten kun mä menin tekuun ja kauppikseen, niin mulla oli mustaa ja valakosta mapeissa. Mutta nyt silloin ennen vanhaa, niin minulla oli näitä tämmöisiä värikkäitä. Nyt en tiedä missä järjestyksessä. Katsotaanpas tästä nyt mikä tämä on ylioppilas. Pannaanpas sitä syrjempää. Yritetään pikkusen aikajärjestyksessä. Tämäkin on lukiosta. Jaha. Entäs tämä? Kasiluokka lukee siinä. Onko täällä mukaan kasiluokalta? Meidän pitää sitä katsoa. Se on kasi. Entä mikä tämä on? Mistä minä tiedän, vaikka nämä on kuule sikin sokin täällä sitten. Jaana kutosluokka. Onko totta? Voi joo, on tämä. Katoppas kun... Täällä on vielä näitä, sanottiin sinikopioiksi, vai miksikä niitä sanottiin, sinikopioita. Pitää niitä katsoa, tämä on ala-astetta. Mikä tämä on? Kuvis, lukio, tämä on lukioaikasta, joo. Ja sitten mikä tämä viimeinen mappi oli? Seiskaluokka. No niin, tehdäänpäs nyt niin, että pannaan nuo lukioaikaiset sivuun. Sivuun lukioaikaiset ja sitten yläkoulut odottamaan. Ja tässä olisi nyt ensimmäisenä, minä en sitten kyllä tiedä, että mitä täältä tulee. Haisinkohan mä tätä kameraa just teerattua, niin pieni hetki. No niin, katsotaas nyt sitten. Tässä lukee, että Jaana kutosluokka on lukujärjestys ensin tässä näin. Ahaa, joo, siis puolikas on ollut niin, että mitä minulla on milläkin tunnilla ollut. Näin. Ja sitten tämä puolikas, että kuka on opettanut. Täällä on opettanut Kaltiala, Känsälä, Mäkinen, Hakala. Se on varmaan musiikki, joo. Piironen. Minä en kuule tätä muista, tätä Piirosta. Nämä muut minä muistan. Pippolankin muistan. Pippola on pitänyt liikuntaa ja Piironen. Kuka tämä Piironen? En muista kaikkia. Kaltiala oli meidän luokanopettaja. Känsälä opetti ainakin englantia, joo. Mäkinen oli liikuntaa. Hakala oli semmoinen erikoinen musiikinopettaja, osasi tosi hyvin soittaa pianoa ja näin, miespuolinen. Piirosta en muista. Kuka oli Piironen? Miten minä olen unohtanut? Pippola, sen minä muistan kanssa. Täällä on jotakin leirikesä. Mitä varten nämä on koulun mapissa? Uimakoulu. Onko sitten koulusta saatu mahdollisesti? Kato, minä olen piirtänyt. Tuolla se jonkun tuon. Sitten täällä on intervalleja, C-duuriasteikkoja opeteltu. Puheen ymmärtinen. Kutosluokan yhteinen kurssivalintakoe. Tämä on niin kuin englannin murretta. Oliko täällä loppupistettä? 1,
On siellä joitakin virheitä tullut. 5/6. Kutosluokan yhteinen kurssivalintakoe. Tekstin ymmärtäminen. Okei, sitten on pitänyt vastata. Tuolla on tullut virhe. Taas on jotain piirretty. Taas on englantia. Tämä on vissiin nyt englannin kokkeita tässä näin. I am walking in the street. I have 2 bags. They are very big. Okei. Nämä on jotakin sitten. Sitten tässä lukee, nämä voi olla, että ne on heitetty vaan tähän. Tässä lukee, kakkosluokka Salliperä oli opettaja. Kato, täällä on näitä. Tämmöisiä, mitä sanottiin, että sinikopio. Diagnostinen koe. Voi että, ihania tämmöisiä matikan kokeita. Ne oli vähän erilaisia, mitä nykyään on. Meillä nimittäin aloitettiin matematiikka-alkio-opista, mitä ei vissiin enää nykyään käytetä. Opetteltiin alkioita ensin. Tämmöisiä kivoja. Tämmöisiä ei enää ole. Tietenkin samantyyppisiä, mutta nämä on niin kuin erilaista. Erilainen toi. 3. luokka Tuomo Mäkinen. Ja täällä on näitä. Prognostinen koe. 9.5 on mulle tullut. 9 Miikka. 10 Miikka. Oi. 7.5. Mitä pelleilyä. Tässä ei ole mitään. 8.5. 11/12. 12/12. 10/12. Nämä on ihan sellaista erilaista paperia, semmoista tosi haurasta paperia. Mihin sattuu monistettu. Mihin perustuu ketun oveluus? Ketun vaisto... vaistomaiseen arkuuteen. Vähän tarkemmin, opettajalla. Mikä siitä on numero tullut? Kato, miten tämä on näin erilainen tämä. Miksi tämä on tämän näköinen tämä paperi? Katoppa. Aivan erilainen paperi. Niitillä vetty kiinni. Mitäs tässä on nyt tapahtunut? Olisinko minä repinyt sen suutuksissa? En tiedä, tuskin on. 9 tullut. Kato, kultainen sääntö, kaikki mitä. Nämä on niitä samoja. Tämä on uskonnonkoe. Samoja, mitä nykyäänkin opetellaan. 4. luokka Tuomo Mäkinen taas. Täällä on jotakin. Kato, sanakokkeita varmaan ollut. Joo, alkudiagnoosi. Jane. Meille annettiin koulussa nuo omat englantilaiset nimet, niin mä olin Jane. En muista, oliko kukaan Tartsan, tuskin. Joo. Tällaisia. Sipin sipsutellen, tipin tapin tapsutellen, tanssii tyttö Kuutamo illalla. Tammerkosken sillalla sipin ja 3 pistettä. Aha, kato, kun on koetta tehnyt ja on tullut joutoaikaa, niin on saanut sitten piirtää takapuolelle. 10. Ihan kato haperua tämä. Tämmöistä niinku ihan erilaista tämä koepaperi. Mitäs täällä? 9. Ehkä ne olisi tarkoitettu, että niitä ei säästellä, että kun on näin hailakoita ja tämmöisiä erilaista. 9.5. Aha, täällä on niinku biologiaa. On pitänyt tietää retiisiä, lanttua ja kaikkia tämmöistä. Paljonko suomalaiset syövät vihanneksia asukasta kohti vuodessa on pitänyt tietää, niin minä olen laittanut 2 kiloa 500 grammaa. Ja oikea vastaus on 20 kiloa. Joo. Minä. Kato, on ollut niin kato surkea tämä monistuskin, että on pitänyt itse kato koekin tummentaa, kun ei näe. Opettaja varmaan sanonut, että kirjoittakaa siihen vähän
Kato, on se nyt ollut tiukkaa rahasta koulullakin silloin, että oppilas itse on kirjoittanut ne hailakatkohat sitten kuntoon. Taivukkaat, herukka, kaikkia on pitänyt opetella. 8,5. Meillä on räpyylä. Joo. Sitten on uskonnon koe. Aika paljon punaista näyttänyt olevan. Ai, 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 ai. Mutta katoppas, mitä mä oon piirtänyt. Jeesuksen hautakammio ja Jeesus. Minä oon siinä piirtänyt. Piirrä, jos on aikaa. Jos jää aikaa. Täällä on maantiedon koe. Nimeä paikat. Runoja. Oli kerran, kato, tämäkin on varmaan maantiedon koon tukeen taakse. Onko mulla jäänyt aikaa sitten? Keksinyt Jaana Paananen. Oli kerran akka ja ukko ja ukolla oli kukko. Kukko huusi kukkokiekuu. Akka huusi kukkokiehuu. Ukko huusi akka riehuu. Oli kerran akka ja akalla oli takka. Takka oli niin suuri, että sen näki pilvikin juuri. Takka ylpeili niin, että se särettiin. Niin loppui takan juttu, että siihen jäi surun suttu. Aika jännä yhteensattuma tuli tässä, että tuossa oli tuommoinen runo. Viime yönä minä näin kauheaa unta. Se oli ihan hirveä. Ja se jatkui. Mä heräsin pari kertaa yöllä ja silti se juttu jatkui koko ajan. Se liittyi meidän takkaan. Siinä oli semmoinen uni, että oli meidän poikien joku kaveri, joka ei ollut mitenkään tunnistettava kaveri, mutta joku poikien kaveri oli tullut meille kyllään. Ja sitten kun me oltiin vähän kauempana, niin sehän oli sytyttänyt meidän takan dynamiittipötköillä, kun oli sattunut taskussa olemaan. Niin se oli sytyttänyt dynamiittipötköllä ja me kuultiin sitten semmoinen hummaus, semmoinen äkkinäinen hummaus kuulu. Ja sitten me tultiin äkkiä, että mitä on tapahtunut. Niin sehän oli puolimoissa se takka. Se oli niin kuin oikeastaan sanotaan kolmasosa takan alaosasta oli jäljellä. Ja kaikki muut oli niin kuin murtuneena semmoiseksi hiekaksi siinä päällä. Ja se poika paisteli grillas tikun varressa siinä takan päällä makkaraa. Ja mä en tiennyt, miten minä olisin sanonut. Mä olin niin kuin räjähtämispisteessä siinä. Ja mä menin sitten toiseen huoneeseen, että tuolle pitäisi tuolle pojalle antaa kyytiä. Että eihän tuommoisiakaan käytöstapoja oppinut. Että miten minä sen sille sanon, että nyt teit kuule viimeisen tempauksen, että tuo maksoi niin ja niin paljon tuo takka. Ja sitten kun minä tulin hetken päästä, että nyt minä sille pojalle sanon, niin siellähän se oli koko perhe kuule paistelemassa tikuvarressa takkamakkaroita. Niin, kaikki oli siellä muina miehinä eikä mitään väliä. Takka on kolmas osa. Ja sitten vielä mies oli maalannut sen meidän takan keltaisella, sen mitä jäljellä oli. Niin siihen minä heräsin. No niin, jatketaanpas tässä. Täällä varmaankin on maantiekoetta kanssa. Sanakoe. Joo, englannista suomeksi. 9+. Ympäristöoppi. Voi että nämä on ollutkin surkeita. Janojuomia. Paras luokan mielestä. Aha, okei. On pitänyt äänestää, että mikä on kenenkin mielestä janojuoma, niin luokan mielestä tuo vesi oli paras. Mikä oli minun mielestä? Mehu oli minun mielestä. Ruokajuomista maito oli luokan mielestä ja minunkin mielestä. Sitten seurustelujuomista luokan mielestä oli tee ja minun mielestä tuore mehu. Ja saunajuomista luokan mielestä oli kevyt saunajuomista luokan mielestä oli kevyt maito ja minun mielestä vissyvesi. Sellainen äänestys. 7+ jostain kokeesta, mistä ei saa selvää.
Joo. Sitten kymppi. Ja mä oon laittanut paras. Opettaja on tietysti sanonut, että nyt oli Jaanalla paras. Joo. Mitä nämä on? Matka kieleen joku. Tuonne on tullut joku sammakon naama. Taas diagnostinen koe. Tuliko niihin 11,5/12, 9/12, 10/12. Minä tykkäsin silloin matikasta ihan hirveästi, mutta onhan nämä kato, nehän on ollut ihan mahdottoman lyhyitä kokkeita kuin yksi sivu aina. Mutta ehkä niitä on sitten tietenkin ollut paljon enemmän. Kato, tässä on vaikka kuinka paljon näitä sivuja. Niin niitä on tosi paljon laitettu näitä kokkeita. Että on tarvinnut vain yksi asia oppia ja sitten saman tien koe siitä. En minä tiedä, onko sitten tuota pysynyt mielessä, mutta tässä minä en ole sitä oppinut vielä, että miten lukusuoralle, että nollaa pienemmät ja nollaa isompaa. Mä olen laittanut, kato, miinus 3,5 tänne plussapuolelle ja tuon toisen vasemmalle. Joo. Vektoreita. Kato, kyllä me on silloin jo vektoreita opeteltu. Mikä luokka tää on? Oliko tämä neljäs luokka? Me on opeteltu silloin jo vektoreita. Joo. Puu siellä. Kaikenlaista piirtelyä. No täällä on nyt mennyt tämä ihan nollille tuosta kohtaa. Onhan näitä nyt kiva tietysti kahtoa, että tämmöisiä minä olen elämässäni tehnyt. Niin, mikäs tämä sitten on yhtäkkiä täällä? Arvostelutaulukkoa, että miten tullaan. Täällä on sitten englannin murretta. Täälläkin on pitänyt katsoa värjätä, kun ei ole saanut selvää. Joku laulu. Tässä on jotakin nuottia, jonkin laulu. Mikä tämän laulun nimi on? Näinkö sinä yhtään sitä? Mä vaan menin. Mikkihiiri merihädässä. Joo, mä muistankin, että me laulettiin sitä tosi usein. Vaarilla on saari. Mä kiitän herraa. Paimenen kutsu. Meidän musiikinopettaja oli semmoinen, että se halusi paljon soittaa. Sirkusparaati, sulu. Minun mielestä niin hirveästi ei opetettu niin kuin soittamaan, vaan se opettaja soitti ja laulatti porukkaa. Vanha, en saa selvää mitään, vaelluslaulu. Että se oli oikeastaan semmoista laulamista sitten tykkänään. Doremi. Se oli aika äkäinen se opettaja. Se löi karttakepilläkin pulupettiin monesti. Suksimiehen laulu. Sim, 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 seren, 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 mikä se oli? Höstviissa. Joo, se on hieno laulu. Mutta kaikki minä olen nämä säästänyt. Toukokuu. Hyttynen. Mikä tämä? Onko tämä kansalaista? Eiku, mikä tässä lukee? Eiku, kansalaislaulu. Olet maamme armani. Jaa, jaa, jaa. Pajalaulu. Reippaasti lietsomaan rautaa tässä taotaan. Kauas kuuluu kalkeet, työs on pojat palkeet. Reippaasti lietsomaan rautaa tässä taotaan. Suomalainen rukous. Siunaja varjelle. Miten tulee vitosluokka? Jaa, jaa. Kielitaitokoe. Alleviivaa kaikki pronominit. No onko minä alleviivannut? Minusta tuntuu, että ei kun on ne minun omia. Minä katsoin, että ne oli joltain valmiita alleviivaksi. Kuka, mikä, kumpi, kenni, joku, joka, jokainen, molemmat. Nyt on sitten mennyt vähän huonommasti. 8.20. En ollut oppinut näitä inessiivi, elatiivi. Kyllä minä nyt ne osaan ja silloin myöhemminkin olen osannut hyvin. Joo.
sinne. Mitä sitten matikkaa? Nyt on erilaisia nämä monisteet. Vähän semmosia melkein niin kuin nykyään. Mutta kyllähän nämä niin kuin on tehty, paljon näitä monisteita on niin kuin opettaja tehnyt. Tästä näkee, että se on ruutupaperille ne tehnyt. Täältä niin kuin pikkusen näkyy tuolta taustalta se ruudu. Mutta nyt tulee taas diagnostinen koe. Nämä on sellaisia nämä diagnostiset ja prognostiset kokeet, että ne on niin kuin valmiita paperia. Että se tehtiin siihen aikaan kaikille. Kaikille niitä samoja. Mutta ne on näitä sinikopioita. Minä en sillä lailla tullut tietämään koskaan, että minkälaiset ne kopiokoneet niillä oli. Mutta semmoinen sininenhän se oli sitten se muste. Tai jotenkin. Miten se kopioitiin? Mistä minä tiedän? En ollut koskaan opettajahuoneessa. Ja oliko semmoista paikkaa kuin opettajahuone? Minä en tiedä. Kyllä kai. Tai mä en tullut varmaan koskaan ala-asteella tietämään, missä on opettajahuone. Toki minä olin ensin toisessa koulussa pari vuotta ja sitten, taikka kuinka monta? 4 vuotta yhdessä toisessa koulussa, joka oli siinä ihan siinä keskustassa, Alajärven keskustassa. Ja sitten olin ne 2 viimeistä alakoululuokkaa, olin siellä urheilukentän luona. Se olikin sitten lähempänä meitä kotoa, kun oltiin siellä päin. Mutta historian diagnostinen, kun katsopas, tämähän näyttää semmoiselta kuin, että olisi jostakin oppikirjasta, tiedätkö? Tämä on ihan tämmöinen muovitettu. Onko nämä ollut, mistä nämä on, miten nämä on niin muoviset nämä paperit? Ihan erilaiset. 240 pistettä kautta 300. Kato, kun jokaisesta saa niin kuin 20 pistettä ja tuolla lailla. Sitten on 200 kautta 300 ja 200 kautta 300 ja 220 kautta 300 ja 200 kautta 300, niin sen tasoinen minä olen silloin ollut. 300, täyspaperi, kato nyt, täyspaperi on kutosluokalla. Onko se niin kutosella? Eikä olekaan. Kun ne on numeroitu, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Joo, kutoskohta on minulla mennyt täysin. 7, 180 300, se on mennyt huonosti. Ja sitten on 300 kautta 3, täälläkin on täyspaperi. Hyvä. Mitä sitten on tapahtunut? Onko tapahtunut? Ja sieltäkin täyet. Mutta täällä ei ole. 260 kautta 300. No niin. Sitten on meidän maailma. Vähän samantapainen, mutta ei ole kiiltävä paperi. Mutta samantapainen, että tämä on varmaan jostain oppikirjan mukainen. 270 kautta 300, 165 kautta. Mutta nyt ei olekaan 300, vaan onko 208. Siellä on joku pistemäärä. 270 kautta 300. Tämä on kyllä ihme, että pitää noin 180, 270, 270, 240. Okei. Okay. Jaha. Sitten on joululehden toimituksessa. Tämä onkin joulu. Varmaankin tämä on kato joulunäytelmä meillä ollut. Tässä on sillä lailla jännä lukea näitä ihmisten nimiä, kun ei ole ollut sillä lailla missään tekemisissä pitkään aikaa näiden kanssa. Moneen 10 vuoteen, niin eihän minä ole edes muistanut koko ihmisiä. Ja sitten kun tästä lukee, niin tulee mieleen, että no niin, tällainenkin oli olemassa. Minä olen ollut täällä yhden Tuijan ja Sarin kanssa, me ollaan oltu keijukaisia. Joo. Minä tietysti halusin aina olla, jos vaan mahdollista, niin keijukainen tai enkeli. Se enkelihommakin voitaisiin joskus jutella, että miten siinä enkelissä kävikään. Kerran kun pääsin
melkein päärooli. En nyt ihan, mutta tunsin olevani oikein tuota hyvässä roolissa, niin se ei välttämättä ihan justiin putkeen mennä. Mutta siitä voisi joskus puhua. Tässä on jonkun vuoden itse tehty kalenteri ja täällä on kalenteria. Taikka lukujärjestys, mikä tänään on. Täälläkin on lukujärjestystä. Onko nämä nyt justiin se sama lukujärjestys? Minä olen vaan halunnut sen moneen kertaan itselleni kirjoittaa. Ehkä niitä on lukujärjestyksiä ollut kato monessa paikassa. Sitten on biologia. 30/39 tuo on. Joo. 29/40, no niin. Joo. Ja 8,5 on tässä. Mikä siihen pitää? Kato, nimeä lehmän mahan osat ja piirrä nuoliviiva kuvaamaan heinän kulku. Jaa, en osaisi kyllä nyt piirtää. Joo. Kato, mainitse pihlajassa vieraileva hyönteinen, mehiläinen, kärpäinen, lintu, tilhi, punatulkku, nisäkäs, jänis, hirvi. Minkä takia pihlajassa sitten mukamas olisi jänis? Mitenkä minulle on opetettu näin aikuisena, että jos tuota haluaa omenapuut säilymään jäniksiltä talvella, niin pitää laittaa pihlajan oksia pystyyn sen ympärille, että jänis välttelee pihlajaa. En tiedä, onko minä oppinut väärin sitten. Tietysti, mikä ettei. Mikä tämä uskonto? Oliko se vain yksisivuinen? 7+. No niin. 9,5. 8+ on tuota. Mikäs tämä nyt on, kun tässä on näitä liikennemerkkijuttuja. Mikä aine on se, missä opetetaan liikennemerkkejä? Minä en edes tiedä. Kansalaistaito. Eihän semmoista enää olekaan. 8 on tullut kansalaistaito. Ei, onko nykyään? Eihän semmoista ainetta ole kuin kansalaistaito. 8/24 musiikki. Mikä minähän en ole mitenkään hirveä. Mä voin laulaa, mutta en minä mitään soittaa pysty. Joskus aloittelin nuorena, että minä sen mukaamassa 6. luokka Raimokaltia, sen kitaran opettelisin, no en opettele. Matikasta tullut, kato tämmöisiä jotakin pikkukistareita, niin ihan hyvin mennyt. Matikka, eihän täällä ole mitään numeroita. Tämä ei olekaan, tämä on itse vaan pitänyt tarkistaa, se on vaan ollut se. Kato, täällä on aika paljon tämmöisiä, että pyörittele itse vaan numerosi. Tai onko tuo? Kyllä se on lyijykynällä tehty ihan. No niin, täältä tulee. Ehkä ne on semmoisia harjoituksia oltu ja sitten tunnilla vaan tuota katsottu, että miten on. Tai onko opettajalla ollut helpompaa. Nyt on täällä 29/30, mutta minä en sanoisi, että vaikka ne olisi minun, tämähän on minun käsialaa. Eihän se ole sitten teetättänyt sen meillä se opettaja sen tarkistuksen. Miten se näin voi olla? Nämähän on selvästi minun käsialoja. Olisiko se voinut teetättää silloin niin kuin kokkeen tarkastuksen? Ei. No täällä on kyllä punakynä sitten. Prognostinen koe. 10 Miikka. Ja 9,5. Ja 9. Ehkä ne oli vaan harjoituksia. 9,5. 9+. No sitten on 8+ ja 9 Miikka. No. Mikä on tämä? Ilmansuuntaja. Eikö tämä on englannin murretta. 9,5. No sitten jos katon pitänyt kirjoittaa juttua, niin minä vaan nopeasti sanon ja plussan sain. Siellä on Suomi piirret. Onkohan mä läpi piirtänyt? Totta kai minä noin hyvin olen osannut piirtää. Totta kai minä olen läpi sen piirtänyt. Niin onkin. Sitten on koe. 9+. Onko täällä numeroita? Onko se niinku 9?
9.5. Tuollainen piirustus siellä. Silloin minä olen ruvennut tykkäämään piirtämisestä kovasti. Mutta en minä sitä värittämistä, koska se värittäminenhän minulle on niin myrkkyä. 10 on tuosta tullut joku, kato ihan. Sitten tuolla on akuankkaa ja jotakin örkkiä. Ysi plussa ja 17 pistettä. En tiedä mitä tarkoitti. 8 plussa. Näin sitä vaan selataan kuule vanhaa. Modukset eli tapaluokat. Joo. Indikatiivi, kondiotaali, potentiaali, imperatiivi. Nämä oli kato ihan mukavia. Mutta 7 näyttää. Vai onko se miten se on? Niin. Tuolla on niin kuin 10, 7. Niin, se on per tehtävä. Sitten on, minulle meinaa tulla ihan hiki tässä. Mulla on villatakkikin päällä. Mitä? 9 miikka, 9 plussa, joo, tupuaku, täten todistan, tapu, no vaikka niin sitten, 493 pistettä 358. Kyllä se on väärinpäin. Se tarkoittaa niin päin, että kato, 358 minun on saanut ja maksimiin, eli 93. Joo. Eikö niin? Intiaanin kulttuuria. Ja täällä on taas tällainen joku uskonto. Mikä tämä on? Mistä kohdin mänty kasvaa pituutta? Joo. No niitä biologian kokeet. 9 miikka. Sitten on kansalaistaito taas, 9.5, 8 miikka. No kato sitten täällä on. Tämähän on selvästi revitty kirjasta. Ei kookki. Kyllä. 8.5, good, 10. 9 plussa. Tämä on niin kuin englannin kirjasta. 9.5. 9.5. No en tiedä. En tiedä mitä oli, mutta englannin kirjasta selvästi semmosesta jostain revitty. Taas on musiikkia. Hiljainen tienoo. Sairas kauhun poika. Kaunis on maa ja tekokuidut, tekokuitujen ryhmät, synteettiset kuidut, muuntokuidut. Ja sitten täällä on, kato, ensin on puu, sitten on hake, sitten on tullut sulfiittiselluloosa. Tässä on tämmöinen palane jostakin pahavista. Viskoosineste, tai mä en tiedä, onko tämä pahavi, tämmöistä pehmosta. Taskulamppu, mikä tämä on, vai vettäkö se on? Sitten on tullut tähän tämmöisiä kuituja. Sitten tulee, taikka mitä tämä on, villaa. Lankaa ja ohuempaa lankaa. Silkkimäinen pitkät kuidut, eli filamentit, tulee kangas. Ja sitten tämmöiset puuvillalankaiset, puuvillamainen katkotut kuidut. Aika hauska. Synteettiset kuidut. Kato, täällä on kaikkia tämmöisiä. Hauska. Tällä lailla niitä on opetettu meille.
että on aina se langas ja minkälainen langas ja sitten tulee kangas. Joo. Tää, joo, kiitosekoitukset. Sitten tulee taas meidän maailma maantietosta ja kirje 195/300. 240/280, sieltä on joku tehtävä jätetty pois. 260/300, 200/300, 230/300 ja 220/300. Joo. Mikä tämä on? Historia. 300/300. Aha, hieno. 260/300, 200/300 ja 300 täydet. Ja onko täällä vielä yksi paperi? Ja 300/300. Sitten on kopio samasta kirjasta. 280/300 ja 180/300. Tämmönen oli alakoulun mappi tässä. En minä tiedä, tarviiko näitä mitään säästää, mutta minä olen säästänyt. No mitä luulette? Haluaakohan minun perilliset tuon säilymään tuon mapin? Mitä ne sillä tekee sen jälkeen, kun minua ei ole? Voi voi voi. Tuossa olisi vielä YKK, ne 5 mappia, mitkä pitäisi käydä, mutta tämä riittää nyt tältä kertaa. Tuolla se, ei, mä en usko, että kovin moni on säästänyt tuollaista. Eihän tuolla semmoista niin kuin varsinaisesti säästettävää ollut yhtään mitään. Kuha oli säästänyt. Joo, katsotaan nyt, mihinkä se menee. Sillä vois tuota takan sytyttää. Oi voi. Mutta sovitaanko, että se on moro. Heippa!